Oikein hyvää iltaa mun puolesta sekä täällä paikalla olijoille että siellä linjojen päässä oleville. On tosi ihana, että näin montaa ihmistä kiinnostaa se minkälaista on elää sitä hyvää elämää Secunda-kropassa. Mun nimi on tosiaan Anne Ruut ja tuossa Anu viittasikin tähän asiantuntijuuteen, eli voin sanoa, että olen asiantuntija kilpirauhasasioissa oman sairauteni kautta. Kokemusasiantuntija olen toki tai tämmöisen koulutuksen joskus käynyt myöskin siihen, mutta ennen kaikkea olen siihen, mitä on mulle se hyvä elämä. Multa on kysytty silloin, kun mun kirjani tästä mun kilpirauhasmatkastani ilmestyi 2019, että miksi olen nimennyt kroppani, jota muuten suuresti rakastan ja sitä koitan vaalia, niin miksi olen nimennyt sen sekundakropaksi. Ja se on ollut oikeastaan mulle vähän semmoinen humoristinen, lämmin tapa suhtautua siihen, että se nyt ei ole ihan priimaa. On ollut vähän kaikenlaista, ihan alusta asti. Ja tavallaan ehkä se on ensimmäinen askel siihen, että hyväksyy itsensä, hyväksyy omat vajavaisuutensa ja hyväksyy omat sairautensa ja elää niiden kanssa. Mun mielestä se hyvä elämä lähtee rakentumaan siitä. Nyt on tarkoitus katsella elämää kilpirauhaspotilaan näkökulmasta. Mennään mun tarinan kautta sitten ja osa varmaan tietääkin, eli mä oon ensin sairastanut vaikean liikatoiminnan, poistoleikkauksen jälkeen sairastanut todella vaikean vajatoiminnan ja tämä kaikki on tapahtunut tuossa viimeisen reilun 20 vuoden sisällä. Tänä päivänä voin paremmin kuin koskaan. Eli tämä on se, minkä takia musta on kiva käydä myöskin kertomassa sitä, jos se toisi jollekin, jolla saattaa olla tällä hetkellä paljon vaikeampaa tai saattaa olla hyvin vahvasti oireinen, jos se toisi sitten vähän sitä toivoa. Mulla on myöskin tosi tärkeää se, että se ymmärrys tästä sairaudesta lisääntyy sekä potilaille itselleen, heidän läheisilleen, terveydenhuoltohenkilökunnalle ja ylipäätään henkilöille, jotka törmäävät ihan kaikille kilpirauhaspotilaiseen. Ei varmasti kovin montaa tästä maasta löydy, jolla ei ole joku lähipiirissä tai tuttavapiirissä tai jossakin muussa elämänpiirissä, jolla on kilpirauhassairaus. Mä oon suunnitellut tämän illankulun sillä lailla, että kun saadaan käsiteltyä tuo mun alkuoireet ja se liikatoiminta sieltä poistoleikkaukseen asti, niin pidetään sitten pieni tauko. Eli ihan semmoinen hetki, että jos haluaa kysyä, kommentoida, myöskin välissä saa kysyä tai kommentoida, mutta on helpompi, jos tuolta etäyhteyksienkin päästä halutaan kysyä tai kommentoida jotakin, niin tavallaan ottaa ne siinä kerralla, mutta aina saa keskeyttää, jos haluaa, että tarkennan jotakin kohtaa. Mitään kalvosulkeisia ei tässä illassa ole. Minä en kerro teille, mikä on kilpirauhanen ja minkälaiset ovat sen kaiken maailman arvot ja hormonit ja muut, minkälaisia erilaisia kilpirauhassairauksia on, koska te kaikki tiedätte. Meidän on turha sellaisia puhua. Tänä iltana on tarkoitus luoda sellainen ajatus siitä, että voiko löytää jotakin mun tarinasta, mikä sitten ehkä toisi siihen omaan elämään lisää sitä mielekkyyttä. Ja ehkä antaisi se semmoisen jonkun pilkahduksen, että kyllä tämä tästä. Mun tosiaan sairastuminen, tai on vaikea sanoa, milloin mä olen sairastunut kilpirauhassairauteen. Mun diagnoosini lähtee tuolta 2000-luvun alusta. Eli mä olen silloin saanut kuulla sairastavani kilpirauhasen liikatoimintaa. Ylipäätään mun elämäni tarina on semmoinen, että mulla on ollut vakavia sairauksia. Mulla on ollut sekä tämmöisiä tukielinsairauksia, mulla on ollut vaikea lonkkavika syntyessäni, mulla on ollut vaikea nivelrikko jo ihan lapsesta asti. Munuaisen kehityshäiriö, virtsan takaisinvirtaus, että tämmöisiä kaikenlaisia on ollut. Mun kirjani aloitin sanoilla, että mun ei koskaan pitänyt oikeasti edes syntyä. Ja tämä on totta. Minä olen erittäin onnellinen vahinko. Äitini mukaan edelleen, vaikka tässä jo 50 mennään, niin hän on ollut tästä iloinen. Ja minä toki myös, vaikka on ollut vähän haasteita elämässä. Kilpirauhasasioihin mä törmäsin ensimmäisen kerran oikeastaan pikkutyttönä, ymmärtämättä, että mä olen semmoisen asian kanssa nyt tässä vastakkain, mikä tulee aikanaan vaikuttaa merkittävästi mun elämään.
Mä kuulin, että mummilla, joka oli mulle hyvin rakas, että hänellä on leikattu struuma. Mulle sanottiin, että mummilta leikattiin struuma. Ja sitten mä näin mummin, jolla oli valtavan iso arpi tässä kaulalla, joka oli niitattu kiinni. Ja se struuma kuulosti tuommoisen 5-vuotiaan korvaan, niin se kuulosti lähinnä rekka-autolta. Mä en ymmärtänyt yhtään, mikä on se struuma. Kaikki vaan sanoivat, että kun silloin se struuma. Että selvä, hänellä oli sitten semmoinen. Ilmeisesti se oli tällä alueella, koska se oli niitattu tästä. Käyn myöhemmin läpi sitä, että miten niin kuin omassa elämässäni olen törmännyt siihen, miten lapsi näkee tämän sairauden. Tämä pienenä tämmöisenä alkupalana sinne muistiin, kun päästään mun tarinassa siihen asti. Se kuulosti tosiaan multa mun mielestä rekka-autolta, joka on lähtökohtaisesti pelottava ja tulee kovaa päälle, jota pitää varoa. Eli siltä musta tuntui. Ja unohdin aivan autuaasti tämän koko struuma-asian sitten koko lapsuuteni, nuoruuteni ajaksi. Siitä ei puhuttu oikeastaan. Mummista ei puhuttu, että hän olisi kilpirauhassa sairas sen erityisemmin. Tai meillä suvussa ei ollut muilla kuin mummilla. Mutta päästiin tuonne 2000-luvun alkupuolelle, jolloin nuori Anne Ruut oli sitten siinä vaiheessa semmoinen 25. Ja sain tämmöisen idean sitten keväällä. Mä oon aina ollut hyvin normaalivartaloinen tai hoikka. Ja sain sitten idean siinä sitten kesää vasten, kevät-talvella, että taidan vähän laihduttaa. Ja tein sen järkevästi. Olen aina ollut hyvin järkevä tällaisissa asioissa, jos kaikki muut valintani eivät välttämättä ole noudatelleet tätä samaa kaavaa, mutta terveyden kanssa olen oppinut olemaan hyvin järkevä ja liikunnalla ja ruokavaliolla rupesin laihduttamaan. Muutamassa kuukaudessa sain 8 kiloa pois elopainostani, joka ei ollut mitenkään hälyttävän merkittävästi ylipainoinen tai edes ylipainoinen. Olin ihan normaali, mutta joku vimma 25-vuotiaalla Annella oli, että haluan vähän hoikistua, mutta se kävikin jotenkin ihan älyttömän helposti. Samaan aikaan mä huomasin, että mulle rupesi tulemaan sellaista tärinää, eli paikalla seistässä. Mulla rupesi kädet ja jalat täriseen, vapiseen vähäsen. Ja lisäksi mulle rupesi tulemaan hikoiluoiretta. Mä olen aina hikoillut tosi voimakkaasti. Sen on selitetty johtuvan kenties munuaissairaudesta tai tämmöisestä kehityshäiriöstä tai että se on vaan mun ominaisuuteni. Mutta nyt se hikoilu alkoi kesää kohti mentäessä ja kesällä, niin se alkoi ottaa semmoisia oikein kunnon kierroksia. Ihminen hikoilee yleensä niin, että hän hikoilee tietyistä paikoista. Ja mulla se tietty paikka oli pää. Se kaikki hiki tuli tuolta päästä ulos. Ja nyt jos mietitte sitä, että milloin teillä on viimeksi ollut semmoinen hiki, että teillä tippuu sitä hikeä sieltä päästä, niin se oli mun joka ikinen päivä, mun joka ikinen hetki alkoi olla sitä. Eli se hiki tuli niin voimakkaasti, koska tietenkin sydän löi niin tiheästi. Ja oli kuuma kesä. Mä ajattelin, että okei, että mä nyt vaan reagoin tähän kesään nyt jotenkin tällä tavalla sitten, että helteeseen ja muuhun. Että mä olen koko ajan aivan hiestämärkä ja se pukkaa tältä päästä. Että mulla on vaan tämmöinen, en pitänyt sitä niin kuin tavallaan minään. Samaan aikaan mä söin ihan valtavia määriä ja mä jatkoin laihtumista. Mä aloin huomata, että kun mä söin jotakin, niin joka kerta mä vähän niin kuin vedin henkeä, että musta tuntui joka kerta, että miten mä nyt tolleen, että hotkinko mä, että vähän jää tuonne kurkkuun tää. Ja, päästiin sitä syksyä kohti sitten, niin mä huomasin, että mun rupesi olemaan tosi vaikeaa lukea. Eli aamuisin saatoin herätä hyvällä mielellä, kävellä keittiöön, pistää kahvit tippumaan ja olla aivan täynnä raivoa, koska yritin lukea aamulehdestä päiväuutisia. Enkä ymmärtänyt siis yhtäkkiä sanaakaan, mitä siinä. Ei ollut tavatonta, että meidän kotona silloisen poikaystäväni kanssa niin aamulehti lensi joka päivä. Ja minä huusin aivan raivopäisenä, että miksi ihmisille lähetellään tämmöisiä lehtejä, jossa ei ole sellaista tekstiä, mitä ihminen ymmärtäisi. Koska mä en ymmärtänyt, mitä siinä luki. Mun piti lukea joka ikinen asia moneen kertaan, jotta mä ymmärtäisin, mitä mä luen. Mun olotila oli aamulla herätessä, kun mä olin vielä pitkällään, oli hyvä. Ja kun mä nousin ylös, niin mä rupesin ihmettelemään, että mikä mut saa valtaansa. Mä alan hikoilla välittömästi. Mulle nousee oikein semmoinen olo, että mä alan kiehua sisältä. Mun olo menee hyvin sekavaksi ja mä olen aivan valtavan pahalla päällä.
Ja mä yritin joka aamu. Mä yritin olla kauhean. Mä ajattelin, että tänä aamuna mä en nyt hermostu mistään. Mä oon vaan tämmönen temperamentikas. Ja joka päivä se vaan paheni. Ja se lehti lensi ja välillä lensi kahvikuppi perään, koska hermot oli vaan siis kerta kaikkiaan. Ei pitänyt yhtään. Sitten tuli syksy ja mä jatkoin sitä hikoilua. Nämä oireet otti koko ajan vaan isompia kierroksia. Mulla rupesi lähteä hiuksia päästä. Sellaisia, että joka kerta kun mä kävin suihkussa, niin siellä suihkun lattialla oli niin kuin sinne olisi rotta kuollut. Siellä näytti aina siltä, että pitkiä hiuksia oli siellä ja me joudun leikkaa hiuksia sitten lyhyemmäksi ja lyhyemmäksi. Ja sitten tuli syksy ja ensimmäiset pakkaset ja mä ajattelin, että okei, ihanaa, nyt tää loppuu. Että nythän kun ei ole enää lämmintä, eikä aurinko ei saa paistaa mun maailmassani yhtään. Että yksi auringon säde, niin mä olen aivan läpimärkä sitten heti. Ja siinä vaiheessa se ei loppunutkaan, jolloin mä kehittelin sitten tämmöisen uuden selviytymistavan tähän mun vaivaani. Mä en ajatellut, että mulla on sairautta, vaan mä aloin tehdä niin, että kun mä heräsin aamulla, mä toivoin, että olisi pakkasta, aika usein olikin jo siinä marraskuulla pikkupakkasta. Mä laitoin pelkän pyyhkeen päälle ja menin parvekkeelle juomaan aamukahvit. Eli mä istuin siellä parvekkeella se pyyhe ympärilläni, mitään muuta ei ollut. Jotta mä saisin semmoisen, että mä lähtisin niin kuin viileänä siihen päivääni kohti. No se ei auttanut. Mä hikoilin edelleen. Ainoa vaan, että mun varpaat rupesi tietenkin palelemaan ja mun hampaat kalisi. Ja se ei tee kauhean hyvää kropalle tommonen niin kuin selkeästi itsensä viilentäminen tällä tavalla. Mä rupesin olemaan tosi väsynyt. Mä nukuin yössä semmoisen 3, joskus jopa 4 tuntia, ja mä heräsin aina kuitenkin ihan virkeänä. En ainakaan väsyneenä, koska mä olin niin vahvassa ylivireystilassa. Ja mä oon luonteeltani hyvinkin suorittaja. Ja mä ajattelin siinä vaiheessa, että no, tämähän sopii mulle. Mä saan ihan älyttömästi aikaiseksi, mä ehdin vaikka mitä, kun mä nukun niin vähän. Tosiasiassa mä en saanut yhtään mitään aikaiseksi. Mä tein aika vaativaa työtä. Mä olin toimitussihteerinä siihen maailman aikaan ja mun työhöni kuului pitää uusille työntekijöille koulutuksia. Eli kerran kuussa mä vedin semmoisen 3 päivän setin, että mä olin siellä ihmisten edessä. No, mä joudun menemään sinne eteen ja tiesin, että nämä oireet, jos ne ei olleet just päällä, niin ne kohta ne tulee, koska se hiki ei vaatinut multa minkäänlaista muuta tavallaan kannustinta kuin sen, että mä hengitän. Niin se riittää siihen, että kohta alkaa tippumaan hiusten latvoista. Hikipisarat, sitten koko pää menee aivan märäksi. Ja tiedän, että ihmiset katsoo aika pitkään, koska mä olin semmoinen kelmeä, laihtunut tosi voimakkaasti. Selästä näkyi joka ikinen nikaama jo siinä vaiheessa. Ja siellä, kun mä siellä parvekkeella aamulla sitten yritin sitä hikistä ihoa meikata, että mä pääsisin töihin ja laittaa hiukset. Ja mun äiti sattui yhtenä aamuna soittaa ja mä sitten sanoin hänelle, että mä olen täällä parvekkeella. Ja äiti sitten sanoi, että mä en saa oikein selvää sun puheesta. Ja kun mulla kalisi hampaat niin kovasti, kun totta kai mua muutoin paleli. Äiti sanoi, että mun pitää lähteä lääkäriin. No, siinä kilpirauhashormonien vallassa, niin sitten äidilleni sanoi, että mihin mä menen. Mikä mua vaivaa? Mitä mä sanon? Mikä mulla on? Että kun en mä tiedä, mikä mua vaivaa. En mä tiedä, mihin mä lähden etsiä, että äiti sanoi, että mene terveyskeskukseen, että nyt on niin kuin pakko. Ja soitin terveysasemalle ja sitten kun sieltä kysyttiin, että mikä sua vaivaa, mihin sä haluat lääkäriltä tilata ajan, tai lääkärille ajan, niin mä sanoin, että mua hikoiluttaa. En mä osannut sanoa, että mä olen laihtunut ihan valtavasti. Mä näytän semmoiselta luurangolta, hyvin kelmeältä luurangolta, jolle kohtaa karvaa päässä. Mä meinaan tukehtua joka kerta, kun mä syön. Mä saan ihan järkyttäviä raivokohtauksia, mä en ymmärrä lukemaani. Ja kaikki asiat, mitä mä teen, niin mun pitää keskittyä tekemään todella rauhallisesti, jotta mä pystyn toimimaan. Tämä sairaanhoitaja, joka vastasi puhelimeen, niin hän totesi mulle, kun hän kuuli, että mulla on hikoiluoire, hän totesi, että tämä ei ollutkaan mikään tämmöinen kiireinen, että sä oot aika tulleen sitten kotiin. No tuli 3 viikon päähän sitten sain ajaa. Menin sitten sinne ja ajattelin, totta kai siinä vaiheessa mä olin googlannut kaikki mahdolliset taudit. Ja kuten aina, kun menet Googlelta kysymään, niin sehän ei ole mitään helppoa, se on jotakin vakavaa. Ja mä ajattelin, että okei, mua pelotti ihan kauheasti, että tämä on jotain vakavaa. Ja sitten mulle iski pelko, että mitä sitä ei olekaan.
mitä jos tämä on jotenkin mun normaalia elämää, että mä en jaksa. Mä tajuan, että mä hikoilen itteni hengiltä. Tämä sydän hakkaa täällä niin lujaa, että niin kuin, mä en, tällä lailla ei voi jatkaa, että ihminen nukkuu muutaman tunnin. Mä en ole niin tehokas. Mä tajusin, että musta on jotakin todella väärin ja vialla. Lääkärin tutkimukset kesti, mä olin siellä huoneessa ehkä noin 8 minuuttia. Keskusteltiin siinä hetki. Tulin maininneeksi, että mulla on kyllä korkea normaali lämpö. Siihen tyssäsi kaikki tutkimukset. Musta ei otettu yhtä verikoetta, ei pulssia, ei verenpainetta, ei yhtään mitään. Hän totesi vain, että hikoilu johtuu siitä, että sä tuotat niin paljon lämpöä. Eli olen siis ihmispatteri. Mä lähdin sieltä vähän epäuskon vallesta, että eihän tämä voi olla totta. Että eihän kukaan, että mähän olen aivan luonnon oikku, että muthan pitäisi sulkea johonkin laboratorioon nyt tutkimuksia varten, jos mä tuotan niin paljon lämpöä, että lääkäri toteaa sen vilkaisemalla. Mä tajusin, että tämä ei voi olla totta. Toisaalta mä olin hirveän onnellinen, että ehkä tämä ei olekaan kuolemaksi. Ja jatkoin elämääni. Mentiin semmoinen 4 kuukautta eteenpäin. Ja kaikki, joilla on ollut liika- tai vajaatoiminnan oireita, tietää, että hoitamattomana ne ei niin kuin itsestään helpotu, ne ei itsestään parane, vaan ne ottaa uusia kierroksia. Ja keväällä mä rupesin olemaan niin, tämä oli siis marraskuuta, keväällä siinä huhtikuun tietämillä mä rupesin olemaan niin uupunut, että hyvä kun mä jaksoin enää oikeasti toimia arjessani, koska leposyke oli semmoista 103,6 ihan koko ajan. Sydän oli aivan valtavassa rasituksessa. Ja sitten silloin päätin, että tuli mitä tuli, niin nyt mä menen uudestaan lääkäriin. Menin työterveyteen ja oikein lietsoin itteni semmoiseen, että nyt mä en lähde pois ennen kuin mut tutkitaan. Ja kun ovi aukastiin ja mut kutsuttiin sisälle lopulta, niin ennen kuin esittelin tai päivää sanoin, niin totesin lääkärille, että soita vaikka poliisit, mutta mä en lähde ennen kuin sä tutkit mut. Aivan ihana naislääkäri, hän rupesi kyselemään multa. Hän osasi kysellä ja mä kerroin kaikki. Mä olin pitänyt vähän laittanut paperille ylös, että mitä kaikkea mulla on. Kaikki, että vaikka nämä kuulostaisi kuinka hullulta, niin mä kerron nämä sille lääkärille. Ja hän ruksii siinä, siihen aikaan 2000-luvun alussa tehtiin vielä toi labra tehtiin siis paperille. Ja hän ruksii ja mä katsoin, että tuohon ei ihan oikeasti jäänyt kovin montaa koetta enää tyhjäksi, että mitähän tässä. Mä kysyin, että mitä sä epäilet, että tämä on. Ja hän sanoi mulle, että ei ole tapana arvuutella. Nyt ekana vaan käyt nää ja viikon päästä tavataan. Ja viikon päästä menin sitten. Ja hän totesi ensimmäisenä mulle, että onneksi olkoon, että sulta on löytynyt sairaus. Ajattelin siinä vaiheessa nopeasti, että hän ei onnittelisi, jos tämä olisi vakavaa, mutta varmistin heti, että kuolenko minä. Koska se siinä vaiheessa pieni helpotuksen aalto, että okei, tämä on joku, mutta onko tämä kuolemaksi. Ja hän totesi mulle, että kyllä sä ne kuolet niin kuin jokainen meistä joskus, mutta et tähän, että sulta löytyi Passedovin tauti. Ja mä kuulin vaan, että siis niin mikä se on, hyvänen aika. Ja hän sitten selitti mulle, oikeastaan siinä tilanteessa oli hyvä, että hän selitti sen sillä lailla hyvin nopeasti, että puhutaan Kilpi-Rauhasen liikatoiminnasta. Että onko suvussa kellään. No en mä nyt siinä vaiheessa muistanut sitä mummin struumaa, eikä sillä nyt ollut mitään merkitystäkään. Mutta silloin mä sain diagnoosin ja lääkityksen. Tilanne oli pahentunut tässä vaiheessa, sen vuoden olin ollut selkeästi oireinen. Voi olla toki, että olin ollut sitä jo hyvin paljon aikaisemminkin, jotenka se lääkitys aloitettiin, mulla oli todella kova lääkitys. Mulle kerrottiin heti, että mahdollisesti tämä on semmoinen sairaus, että tämä voi mennä välillä myöskin sinne semmoiseen uinumisvaiheeseen, että sä et tarvitse lääkitystä. Tämä oli hyvä, kun tämä on vaikea, mutta tämä on hoidettavissa. Mulla alkoi noin kuukauden kohdalla lääkityksestä, niin mä huomasin ihan selkeää eroa. Ja se oli aivan ihana, kun ei ensimmäisenä aamulla mennyt hermo. Mä nautin, kun mä sain luettua ensimmäisen kirjan sen kaiken jälkeen. Ja siinä vaiheessa oikeastaan, niin kun mä ensimmäisen kerran tajusin, että mä olen mennyt tämän päivän läpi hikoilematta, mä soitin mun parhaalle ystävälle. Elettiin toukokuuta ja oli kuitenkin semmoinen ehkä 15 astetta lämmintä. Ja mä soitin ja mä tunsin itteni normaaliksi, kun mä sanoin, että mulla on ollut tänään pitkähihainen paita päällä ja mulle yhtään hiki. Mun tukka on ihan kuiva. Ja tavallaan siitä tuli semmoinen niin kuin normaali, koska mä olin elänyt semmoisessa sekopäisessä pyörässä, jonka mun kaikki aikani, energiani meni siihen, että mä peittelen niitä oireita, yritän jotenkin elää niiden oireiden kanssa. Ja koko ajan päässä hakkaa se, että mitä tämä on.
No, en ole koskaan nauttinut niin paljon kuin siitä kesästä, mikä sitten tuli. En muista enää, kuinka helteinen se oli ja oliko siinä edes mitään mielettömiä helteitä, mutta mä tunsin niin kuin oikeasti olevani normaali ja se oli mulle iso juttu. 2 vuotta meni lääkityksellä, palailin pikkuhiljaa, painoakin tuli vähän rupesi taas kun aineenvaihdunta hidastui, koska sehän oli ollut aivan järkyttävässä hypertilassa, niin kun se rupesi vähän tasoittumaan ja rauhoittumaan, niin painokin rupesi taas vähän tarttumaan, että en ollut enää niin luurankomainen ja hiukset rupesi kasvaa ja 2 vuoden päästä purettiin pois. Ja mä ajattelin, että nonni, siinä se, että kiitos kokemuksesta, että oli melko jännää. Muutama vuosi meni ja yllättäen tulin raskaaksi. Aloin odottaa poikaani, joka syntyi 2006. Ja raskausaikana seurattiin tosi tarkasti, että lähteekö menemään oireiseksi. Mä käväsin ihan pikaisesti vajaatoiminnan puolella, mutta ei vaatinut lääkitystä ja raskausaika sujui mitä painioimmin. Sitten Josen syntymän jälkeen, Jose on siis poikani, hän syntyi maaliskuun viimeinen päivä 2006, niin seuraavana syksynä huomasin purskahtavani itkuun. Ja ajattelin ensin, että tämä johtuu varmaan näistä raskaushormoneista. Kun meteorologi sanoi televisiossa, että syksy saapuu, mutta helteet vaan jatkuvat. Ja mä tajusin, että mä hikoilen taas. Että nyt mä taas hikoilen oikeasti aivan hirvittävän paljon. Mua hämäsi se, että mulle ei tullut niitä muita oireita. Mulla oli maailman ihanin lapsi siinä koko ajan. Mulla oli se vauva siinä koko ajan. Ja mulla ei tullut sellaisia raivon tunteita, niitä sekavuuden tunteita, mutta mä tajusin, että mä oon ruvennut hikoilemaan. Ja sitten mä ymmärsin, että ahaa, että nyt äkkiä kiireen vilkkaa sitten verikokeisiin. Ja todettiin, että näinhän se oli, että se raskaus sekoitti, tai synnytys, tai molemmat yhdessä sekoitti sitten sen ja aloitettiin lääkitys uudestaan. Oikeastaan siitä 2006 vuodesta sitten niin mentiin semmoisella syklillä, että vuosi lääkitystä, vuosi pois, vuosi lääkitystä, vuosi pois. Jossakin vaiheessa sitten, me asuttiin silloin Tampereella ja muutettiin sitten tänne Ouluun tuossa 2010-luvun alkupuolella. Ja täällä sitten todettiin, että tämä ei nyt vetele enää, että kun mä oon ollut tosi tarkassa niin kuin tämmöisessä tarkkailuvälissä, mulla oli 6 viikkoa on ollut se väli, miten on otettu noita kilpirauhaskokeita. Ja sitten huomattiin, että ne sahaa mulla ihan miten sattuu. Että se on aivan sama, paljonko mä otan siihen aikaan sitä tyratsolia, niin että paljonko mä sitä otan, koska nämä arvot mulla ihan mitä sattuu. Ne on tänään tätä ja ensi kerralla ne on ihan jotain muuta. Ja sitten todettiin, että nyt on tilanne se, että lääkitys ei enää tehoa, että tehdään radiojodihoito. Mulla oli aika siihen 2012 kesällä. Mä en ikinä kärsinyt noista silmäoireista, mitä kilpirauhassairaudessa voi esiintyä, mutta silloin jostakin syystä kuukautta ennen leikkausta mulla alkoi silmät oireilla tosi vakavasti, ja radiojodihoitoahan ei tehdä, jos silmäoireita on. Ja ilmoitin sitten lääkärille, jolloin mulle sanottiin, että tehdään poistoleikkaus sitten ihan kokonaan. Et unohdetaanpa tämä homma. Joskus olen miettinyt, että olisiko tulevat tilanteet menneet toisin, jos olisin päässyt siihen radiojodihoitoon. En turha jossitella, koska en voi sitä koskaan tietää. Ja mä ajattelin, mun leikkauspäivä oli 17. tammikuuta 2013. Ja mä jotenkin ootin sitä ihan hirvittävän paljon, koska mä aloin taas laihtua. Mä aloin taas hikoilla. Ja mulla oikeastaan ne alkuvaiheen, ne semmoiset hermostumisoireet ja muut oli jäänyt kokonaan pois. Mutta nämä niin kuin näkyvät oireet, tämmöiset, niin ne alkoi olla mulla, koska se ei enää, se lääkitys ei, se on ihan sama, vaikka mä olisin syönyt Ranskan pastilleja, niin ihan yhtä hyötyä olisi ollut niistä. Ja mä ajattelin, että ihanaa, ja nyt sanon jotakin todella lapsellista. Ihanaa, kun mä pääsen siihen poistoleikkaukseen, niin mä oon sitten vajaatoimintainen koko loppuikäni, koska sen hoitaminen on niin valtava helppoa. Näin minä ajattelin. No, kaikki tästä sairaudesta kärsivät tai sen kanssa elävät tietävät, että mitään paljon tyhmempää en olisi voinut sanoa itselleni. Mä olin aivan innoissani siitä, että no nyt, jes, nyt loppuu tämä liikatoiminta. Että kun vajatoiminnan hoitaminen, se on valtava helppo. Siinä otetaan vain 1 tabletti loppuelämää ja päivittää ja se on sillä selvä. Kyllä.
No ehkä opetti vähän sitten tulevat ajat, että ei se ihan näin ole. Mä muistan vielä leikkauspäivän aamuna, kun olin siinä perheeni hyvästellyt ennen kuin menin saliin, ja mä olin jotenkin valtavan hilpeä. Mulle oli sanottu siinä vaiheessa, että leikkauksessa on tietenkin riskinsä. Siinä on tämmöinen äänihuulihalvauksen riski. Ja mä ajattelin, että mulla ei missään tapauksessa voi olla niin huono tuuri, että en aio tälle asialle käyttää nyt tässä ylimääräistä aikaa. No, kyllä. Ainoa, mikä mua oikeastaan järkytti siinä, oli se, että kun mä menen siihen leikkauspöydälle, niin mun kasvot tullaan peittämään, kun mut on nukutettu, koska leikkausalue on niin lähellä kasvoja. Ja se tuntui musta jotenkin hirveän vaikealta, että niin kuin keskityin tällä lailla hyvinkin olennaisiin asioihin siinä vaiheessa. Oikeastaan vajaatoiminnasta lääkärin kanssa keskusteltiin vaan, että tämähän on se tila, mihin nyt sitten joudutaan. Ja lääkkeillä hoidetaan jatkossa sitten tämä asia. Sen suurempia keskusteluja ei siitä asiasta käyty, kun mä menin. Mä olin vähän jopa ehkä hilpeä, kun mä sain olla kerrankin päivän ensimmäinen potilas. Mä oon leikattu yli 30 kertaa ja monesti joutunut ottaa iltapäivää. Mä olin jotenkin tosi erityinen olo, että kun mä pääsen ekana siihen pöydälle sinä aamuna. Ja mä nousin siihen pöydälle ja mä jotakin varmaan vitsailinkin siinä pikkuesilääkkeissäni toki. Ja ennen kuin mä nukahdin, ennen kuin mut nukutettiin, niin mä ajattelin siinä vaiheessa, että olisi pitänyt hikoilla vielä kunnolla kerran. Ajattelin jopa sitä, että tuleeko mulle ikävä sitä, että kun se on ollut niin iso osa mua, vaikka se on valtavan traumaattinen asia. Ja sitten meni valot pois. Luen kirjasta, tässä oikeastaan olen kuvannut sen, miltä tuntuu herätä siitä leikkauksesta, jonka ajattelin olevan mulle portti siihen helppoon elämään. Ja tämän kappaleen nimi on Herätys uuteen elämään. Herämössä havahduin kuulemiini ääniin. Askeleita, ihmisiä, jokin laite piippasi, puhelin soi. Ensimmäisenä tunnustelin kipuja, vaikka olin vielä tokkurainen. Ei kipuja, minun ei sattunut mihinkään. Helpotus. Avasin silmät, mutta nukutusaine vaikutti vielä ja näin kaiken kuin sumun läpi. Nukutuksesta herääminen on aina vaikuttanut näkööni sumentavasti ja on kestänyt oman aikansa ennen kuin näköni on palautunut. Happiviikset kiristivät, kun käänsin päätäni. Janotti. Hoitaja tuli luokseni ja pyysi vettä. Hänen ensimmäiset sanansa minulle olivat, sinulla on halvaus, joten ääntä ei välttämättä tule. Minun iski paniikki, kun tajusin puhuvani hänelle, mutta hän näki vain suuni liikkuvan. Ääntä ei tullut ulos. Hoitaja juotti minulle pillillä vettä. Happiviikset kiristivät niin, että oli vaikea olla. Yritin ottaa niitä pois, mutta olin kömpelö enkä saanut mitään aikaan. Hoitaja rauhoitteli ja sanoi tulevansa pian takaisin. Yritin tyyntyä, mutta en nähnyt kunnolla eikä minulla ollut ääntä. Siinä sumeudessa iski ajatus, että sen siitä sain, kun en uskonut, että näin voisi käydä. Olin liian huoleton. Oma vikani. Muistan tuon hetken edelleen kuin se olisi eilinen päivä. Kyyneleet valuivat pitkin poskiani. Olin hetkessä unohtanut, että kilpirauhanen oli poistettu. Keskityin vain puhekykyni menetykseen. Paniikki kuristi kurkkuani ja pälyilin pakokauhuisena ympärille. Pääsisinpä edes pystyasentoon, jotta näkisin kunnolla, missä olen, ajattelin. Hetken kuluttua hoitaja toi minulle puhelimen ja kertoi, että äiti oli soittanut. Äiti puhui ja kyseli minulta leikkauksesta. Hän kuuli vain henkäyksiäni. Äiti pyysi minua puhumaan lujempaa, koska ei kuullut eikä saanut selvää puheestani. Purskahdin uudelleen itkuun. Hoitaja ymmärsi tilanteen ja selitti äidilleni, että äänihuuleni on halvaantunut leikkauksessa. Se oli koko kilpirauhaspotilashistoriani vaikein hetki. Kävin siinä hetkessä läpi monta kysymystä. Päässäni pyöri ajatus, oliko tämä se hinta, jonka jouduin maksamaan, jotta oireeni helpottaisivat. Lääkeaineet sumensivat ajatteluani ja siitä syystä koin tilanteen erityisen ahdistavana. Olen aina ollut läheinen äitini kanssa ja surin nyt sitä, etten voinut puhua hänelle. Olin tietysti myös peloissani. Hoitaja antoi minulle lääkettä ja juotti mehua. Hänellä oli kiire, potilaita oli useita ja heräämä menisi kohta kiinni. Kello oli jo yli 5. Minut vietiin yöksi tarkkailuun enkä päässyt vielä osastolle. En uskaltanut liikkua edes makuullani, sillä hoitaja muistutti kaulan haavasta. En saanut ponnistaa tai tehdä äkkiliikkeitä haavan repeämisvaaran takia. Lonkkaani jomotti samassa asennossa makaamisen takia ja liikuttelin jalkoja varovasti. Niin.
nyt olin sitten saanut sen helpon elämän ja tämmöisen helpon startin sille. Se ensimmäinen yö siellä tarkkailussa, kun olin, siellä oli aivan ihana hoitaja, joka tuli sitten siinä vaiheessa, kun oli nämä tuloseremoniat silloin myöhään illalla saatu hoidettua siinä. Ja siellä oli ihana rauhallista ja hän tuli ja hän kysyi minulta, että jaksanko kuulla, mitä on tapahtunut. Et lääkäri käy kyllä mun kanssa, mutta et selkeästi olen sen verran ahdistunut tästä tilanteesta, että voisi olla ihan hyvä, että mä kuulen. Me tiedetään kaikki, että kilpirauhasen lohko painaa noin 28 grammaa ehkä per lohko. Mulla ne molemmat painoi 46, eli voidaan sanoa, että tuplat. Ja ne oli tuolla, mulla ei koskaan ollut sitä sellaista pantakaulaa, että ne olisi näkynyt ulospäin, vaan ne oli niin syvällä tuolla. Ja tästä johtui myöskin se, että mä jatkuvasti tunsin tukehtuvani. Kun niitä kaivettiin sieltä pois, niin lääkäri oli joutunut venyttämään sitten äänihuulta. Mulle sanottiin jo silloin, että ennuste on hyvä, koska äänihuuli ei ole poikki. On eri asia, jos on poikki, silloin se joudutaan korjaamaan ja silloin ei pystytä antamaan takeita. Ja se äänihuuli, kun se oli niin pahasti löystynyt, se oli vähän niin kuin semmoinen, se tuntui niin kuin mulla olisi kurkussa semmoinen, tiedättekö sitä kuminauha, kun sitä venyttää liikaa ja siitä menee se jännite, niin se jääkin semmoiseksi lörpäksi. Niin se aina yhtäkkiä saattoi kääntyä tuohon niin kuin henkitorven päälle. Että jos mä olin väärässä asennossa, niin sittenhän se tarkoittaa sitä, että se henkitorvi menee niin kuin lukkoon, ja silloinhan iskee se panikki, että mä en saa happea. Ja siellä osastolla kun olin, niin se ei ollut ihan 1 eikä 2 kertaa, kun niin kävi, että kun hengitin normaalisti, niin se jotenkin imasi sen äänihuulen siihen päälle, jolloin se menee lukkoon, sehän lähtee heti pois. Mutta mähän roikuin siinä hoitajanapissa sitten ja olin tukehtumaisillani koko ajan. Seuraavana päivänä tapasin leikkaavan lääkärin. Aivan ihana hänkin. Mun on pakko sanoa, mua on hoitanut todella hyvät lääkärit. Aina. Okei, tämä ensimmäinen patteridiagnoosin tehnyt lääkäri ei kyllä ihan hirveän korkeita pisteitä multa saa, mutta sen jälkeen kaikki on ollut todella hyviä lääkäreitä. Hän sanoi mulle, että hän ei missään tapauksessa halunnut, että näin käy, mutta hän ei voinut mitään. Ja hän toisti sen, että ennuste on hyvä. Hän myös sanoi, että tässä on tapahtunut tämmöinen potilasvahinko, että jos haluan tehdä valituksen, niin asia tutkitaan. Mä sanoin, että mulla ei mitään syytä tehdä mitään valitusta tästä asiasta, koska tämä on leikkauksen riski. Ääni alkoi paralta sillä tavalla, että mulle sanottiin, että puhu normaalilla, että älä lähde kuiskaamaan, koska sitä ääntä ei ollut, niin luontaisesti on niin kuin tapana, että lähdetään kuiskaamaan. Yrität puhua vain normaalilla äänellä. No se ääni oli semmoista pihinää. Jossakin vaiheessa sen kevään aikana niin aamulla tuli semmoinen kirkas ääni, ja sitten se aina hävisi, että niin kuin saatoin aamulla sanoa huomenta, ja sitten sen jälkeen kaikki oli pihinää. Mutta sitä tuli. Mulle oli hirveän tärkeää, että mun poikani, joka oli siinä vaiheessa 7 vanha, että mä luin hänelle joka ilta iltasadun. Me ollaan valtavan läheiset oltu aina ja ollaan sitä edelleen. Niin joka ilta luettiin se iltasatu, vaikka se tarkoitti sitä, että hänen piti katsoa suoraan mun suuhun, hänen piti kuunnella, hän ei saanut päästä ääntäkään, että hän kuulee sen, koska hän tiesi, että mä en pysty tämän enempää tuottamaan sitä ääntä. Hän kyllä myös osasi, voitte kuvitella, lapsi osaa kyllä sitten, kun hän tiesi, että mä en voi huutaa hänelle, että hei odota tai ei saa tai jotakin, niin hän osasi myöskin kääntää päänsä pois aika suvereenisti sitten jossakin vaiheessa, että sitten sitä pihistiin sitten vähän lähemmän. Tämä äänihuulihalvaus sivuutti mun elämästä koko kilpirauhasen poistoleikkauksen. Mä unohdin ihan totaalisesti, että mä menetin tässä jotakin tässä leikkauksessa muutakin. Koko kevään kävin töissä, mä palasin töihin. Mulla olisi määrätty varmaan 5 viikkoa sairauslomaa. Mä palasin vajaan 2 viikon päästä töihin, koska mä en ollut mitenkään kipeä. Mulla ei ollut mitään vaivoja. Kilpirauhasleikkauksen jälkeen, mä en tiedä miten muilla, mutta mä en kokenut silloin kipua lainkaan. Mä pääsin palaamaan töihin, ainoa, että sitä ääntä ei tullut. Mutta semmoisen 3 kuukauden kohdalla niin mun työkaveri huomautti. Istuttiin samassa huoneessa ja hän huomautti, että onko sulla kaikki ihan hyvin, kun sä oot ruvennut puskuttaa? Mä sitten sanoin, että en mä ole kyllä huomannut, että mä puskutan. Ja hän sanoi, että kun sä ihan niin kuin paikallaankin, niin sä oikein, niin kuin, että välillä oikein niin kuin huomaa, että johtuukohan se siitä halvauksesta vai voisiko se olla jotakin muuta. Että kun sä oikein niin kuin, näin vedät oikein niin kuin henkeä. Ja mä en ole yhtään ajatellut. Ja hän sitten totesi vaan, että onhan sussa tämän kevään aikana tapahtunut aika iso muutos.
Ja mä olin, että mitä sä tarkoitat, että olihan tässä iso leikkaus. Ja hän sitten sanoi, että onhan sussa tapahtunut ulkoisesti aivan valtavan iso muutos, että kai sä nyt itsessään oot huomannut. Ja mä sanoin, että mä en ymmärrä, mistä sä puhut. Ja hän sanoi mulle, että katoppa Anne ittees. Ja mä olin että tämmönen mä nyt oon. Mä olin vähän ehkä jopa vähän otin nokkiini siitä, että ei tarvitse tulla kommentoimaan. Että jos nyt on ihmiselle muutama kilo tullut lisää, vähän turvotusta, niin äkkiäkö tuo tuosta lähtee, mähän on nuori ihminen vielä. Hän sitten sanoi, että ymmärräthän sä, että sun koko kropan malli on muuttunut. Ja mä sitten sanoin, että hyvä on, että jos tämä on sulle näin tärkeä asia, tämä mun paino, mä otin tässä kyllä aika kärkkään linjaa, että mennään meidän yhdellä työkaverilla, että hänen huoneessaan on, mä tiedän, siellä on vaaka. Mennäänpä siihen vaalle, niin näet, että ei nyt ole niin isoa muutosta tapahtunut. Leikkauspäivän aamuna mut on punnittu, eli tammikuun 17. päivä olen painanut silloin 72 kiloa. Nyt puhuttiin toukokuun ihan alkupäivistä vapun jälkeen ja nousin siihen puntarille ja katon nyt. Ja siinä oli lukema 95. Ja siinä vaiheessa mun piti oikein itsekin ruveta katsoa, että hetkinen, että siis mitä, että paljonko tämä, että jos 95 vähentää 72, se tekee 23 kiloa. Ja tässä on se tammikuun loppu, helmi, maalis, huhti. Me puhutaan 3 kuukaudesta. Ja mun ensimmäinen ajatus oli, että mitä mä oon syönyt? Että mitä ihmettä tää on? Ja sitten mä rupesin tajua, että mä oon keväällä ostanut vaatteita, että kun vaatteet vähän kiristi, mä ajattelin, että ne on pesussa. Pesussahan ne kaikki pienenee, niin kuin tiedetään. Ja sitten mä rupesin miettimään, että siis hetkinen, että mua muuten väsyttää ihan älyttömästi koko ajan. Ja mulla oli siihen aikaan että mulla otettiin taas, leikkauksen jälkeen otettiin 6 viikon välein, otettiin nuo kontrollit. Se oli ihan normaalia, että mä en voi siinä vaiheessa vielä olla. Mun tyroksiinitasot ei voi olla siellä oikeissa lääkeviitteissä siinä vaiheessa. Mutta mä en ollut yhtään noterannut sitä. Mä olin keskittynyt täysin siitä halvauksesta. Se halvaus oli mun koko maailmani keskipiste. Mä olin yhtään hoksannut sitä, että mähän kerään nyt jostakin syystä nestettä aivan valtavasti. No ei muuta kuin pillit soidan taas työterveyteen. Mä ihme, että mua ei sieltä passitettu mihinkään muuhun laitokseen sitten, koska mä olin siellä oikein kunnon riesa välillä näiden, varsinkin tämän epistolan jälkeen. Mähän vaadin välittömästi pääsyä lääkärille, koska mulla on nyt tämmöisiä hirveitä uutisia ja mä vaadin välittömästi nesteenpoistolääkityksen itselleni, että mä saan tämän pois. Et kun mä en ole edes huomannut, kun tää on tullut tää 23 kiloa. Jos miettii paljonko on 23 kiloa, niin jos voipaketti painaa 0,5 kiloa, niin montako niitä täytyy olla. Niin mulla oli semmoinen repullinen näitä tässä tullut. Ja lääkärin kanssa vähän aikaa väännettiin kättä siitä, että saanko mä sen nesteenpoistolääkityksen, kun hän sanoi mulle, että kun se ei auta tähän, kun me joudutaan etsimään sulle lääketasapaino. Ja mä sanoin, että aivan sama, kun mä tiedän, että se lähtee sillä. Ja hän sanoi, että tiedätkö siitä ei mitään vaaraa, että sen kun vetelet niitä. Että muutaman päivän sä jaksat, mutta sä et jaksa istua pissalla niin paljon kuin sun pitää. Mitään muuta hyötyä tästä ei tule olemaan. Ja mä sitä katsotaanpa ja muutaman päivän kuluttua sitten huomasin, että antaa olla, ei auta. Jonka jälkeen mä päätin tämmöisellä itsehoitotekniikalla sitten, että hyvä on, mä lopetan syömisen. Mäpä kokeilen tähän semmoista terapiaa nyt, että mietin, että okei, mitä vauvoille syötetään, jos mä syön vauvan pilttejä, semmoista pikkupurkkia, niin mä saan siitä vähäsen ruokaa ja sitten mä voin syödä kaurapuuroa. Ja mä jaksoin tätä kokeilua semmoisen 1,5 viikkoa, jonka jälkeen mulla oli niin järkyttävä päänsärky koko ajan, että mä ajattelin, että ei ole, tääkään ei ole hyvä. Eli en suosittele kenellekään missään tapauksessa tämmöisiä. Sitten mä päätin, että tähänhän auttaa ihan ehdottomasti se, että mä syön todella puhdasta ja todella terveellistä ruokaa. Mä aloin kärsiä ihan hetkellisesti. Mulla ei koskaan ollut mitään syömishäiriöä viittaavaa, mutta ihan selkeästi tuli ortorektisia ajatuksia. Mun ruoan piti olla niin superpuhdasta ja niin superterveellistä, että tällä. No ei auttanut sekään. Ja no, se oli toki hyvä, siis terveellinen ruoka on aina parempi kuin joku muu. Ja no siinä sitten aikani näitä kokeiluja tein itselläni, kunnes sitten tajusin, että lääkäri on vissiin oikeasti. Tässä vissiin ihan oikeasti pitää hakea joku lääketasapaino. Ja siinä vaiheessa mä muistin sen, että tämä on niin helppo hoitaa, kun ottaa vaan se yhden tabletin silloin päivässä, niin
sillä laillahan vajatoiminta hoidetaan. Sitten kun lähdettiin menemään syksyä kohti, niin mä aloin taas väsyä oikein kunnolla. Mä aloitin myöskin personal trainerin kanssa kuntokuurin oikein, että hän mulla on aivan ihana personal trainer. Ja hän niin kuin sanoi, että montako kertaa me treenataan viikossa. Me treenataan yhdessä. No hänen selän takanahan mä treenasin tietenkin kaikkina muinakin päivinä, joka aiheutti mulle sen, että mä olin lopulta aivan valtavassa ylikunnossa, joka aiheutti sen, että mä en oikein voinut olla mitenkään päin sitten. Että mä olin niin ajanut kroppani semmoiseen tilaan, että mä en jaksanut enää yhtään mitään. Marraskuu 2013 voin sanoa, että olen käynyt päivisin töissä sen 8 tuntia. Lopun ajan olen nukkunut. En ole tehnyt mitään muuta silloin, koska mulla oli vajaatoiminta koko ajan pahenevasti. Mun paino kipusi, kun mulla meni 100 rikki. Mä päätin, että mä en enää käy puntarilla, koska mä en halua nähdä tätä. Että mä en pysty pysäyttämään tätä. Mä en pysty itse hallitsemaan tätä. Lakkasin myöskin hymyilemästä. Ainoa, jolle oikeastaan hymyilin, oli lapseni tietenkin. Ja mulla oli koko ajan vähän semmoinen olo, että mä haluan lapseni kanssa jaksaa. Ja mitä me voidaan tehdä yhdessä. Meillä oli nämä meidän hetket, kun me luettiin illalla iltasatu. Se oli joka ilta. Ja me käytiin hänen kanssaan teatterissa muun muassa ja museoissa ja semmoisissa, mitä mä jaksoin, koska se ei vaatinut pitkiä kävelyjä. Kesällä me mentiin rannalle hänen kanssaan ja se oli mulle jotenkin valtavan nöyryyttävää. Musta oli ihana katsoa, kun lapsi leikkii siinä, mutta mä tajusin siinä hiekalla istuessani, että mun jalat on niin kuin 2 uppotukkia. Ne on niin turvoksissa tästä nesteestä, että mä en pääse tästä ylös. Että mun pitää pyytää tuo 7-vuotias vetämään mut tästä kylelleen ja sitä kautta pystyt. Se alkoi olla jo niin nöyryyttävä, että mä välttelin, mihin mä menen. Musta oli yhtään valokuvaa siltä ajalta, koska mä katsoin joskus, kun mä olin itekseni kotona, niin saatoin katsoa itseäni peilistä, kun olin yksin. Ja ajatella, että minä olen tuon ihmisen sisällä, mutta tuo ei ole minä. Sitten jossakin vaiheessa havahduin miettiin, että mä oon mennyt siitä luurankomaisen laihasta, vahvasti oireisesta, tähän toiseen äärilaitaan. Kumpaankaan mä en ole voinut vaikuttaa. Että kroppa seilaa mukana ja mielen pitäisi pysyä mukana siinä, että koko kehon ääriviivat muuttuu. Ensimmäisen vuoden jälkeen, tai vähän reilun vuoden jälkeen lääkitystä, vajatoimintalääkitystä, tuli pieniä pilkahduksia. Mä olin edelleen oireinen. Olin saavuttanut jo viitetason tai viitearvon. Ja mä ajattelin silloin, että no okei, että tähän tämä sitten varmaan niin kuin tyssää. Ja mun lääkärini kysyi, että no miten sä voit? Mä sitten sanoin, että no on mulla näitä oireita edelleen, että en mä nyt koe, että mä voin hyvin. Sitten hän sanoi vaan, että no sitten me jatketaan. Me jatketaan tätä, että me kontrolloidaan sua, me säädetään sun lääkitystä niin kauan, että sulla on hyvä olo. Että sulla pysyy jossakin tietyssä viitteessä. Sillä lailla me löydetään se oma viitearvo, mikä on ihan oleellista. Se on meillä kaikilla ihan erilainen ja jokaisella se on oma. Ja mä oon tästä oivalluksesta hänelle ikuisesti niin kiitollinen, että hän ei lopettanut siihen, mihin aika monesti lopetetaan, että rouvat, olette nyt viitearvoissa ja kiitos hei. Ehkä kerran vuodessa sen jälkeen sitten noi kokeet. Kun mä rupesin taas jaksamaan vähän paremmin, niin mä tajusin, että mun on pakko ruveta hyväksymään tämä. Mun pakko palauttaa se ilo mun elämääni. Mä en voi koko mun lapseni lapsuutta olla se äiti, joka oli aina sairas, joka ei nauranut, joka ei ollut kauhean iloinen. Oli kyllä paikalla, mutta oliko läsnä? Tekikö mitään? Me oltiin aikaisemmin kuitenkin mun lapseni kanssa. Hän on tottunut, että kun hän on ollut pieni, niin me ollaan aina seikkailtu. Ja siis kun puhun seikkailusta, puhutaan pienistä kaupunkiseikkailusta, mutta ollaan tehty paljon yhdessä. Ja mä tajusin, että mulla alkaa olla voimavaroja fyysisesti. Ja nyt mun täytyy myöskin nostaa henkinen taso sille, että mä en halua, että mun lapseni muistaa aikuisena tällaisen äidin. Ja muutenkin, että mun oma elämä lipuu tässä. Että mulla on mennyt nyt yli vuosi pelkästään tähän hommaan. Ääni oli ruvennut palautua jo sillä, että se rupesi jo kestämään. Ja vein pojan sitten tuonne, itse asiassa ei kovinkaan kauas, Heinäpään nurmikentälle. Asuttiin tuossa ihan kulman takana silloin. Mentiin tuohon nurmikentälle sitten silloin kesäalussa ja poika oli silloin sitten 8 vanha ja otettiin pallon mukaan ja mä sanoin, että ihan semmoinen pieni tihkusade oli ja sanoin pojalle, että no niin, että nyt mennään pelaamaan. Että kun mä olin nähnyt 2 kavereiden kanssa pelaa ja että nyt pelataan, että nyt saat pelata äitiä vastaan, että onpa kivaa. Ja
menin siihen sitten seisoskelemaan ja hän potkasi aina sen hyvin, hyvin hiljaa sen pallon. Ja mä juoksin sitten, juoksin mitä juoksin, mutta kirmasin sinne pallolle ja potkasin takaisin ja hän aina hyvin, hyvin hiljaa laittoi sen pallon takaisin. Ja tätä jatkettiin vähän aikaa, kunnes mä sanoin, että potkasen nyt kunnolla, jolloin lapseni 8-vuotias romahti ihan totaalisesti siihen viheriölle tai nurmikolle. Ja huusi mulle, että en mä uskalla, jos se menee taas rikki. Ja siinä vaiheessa mä tajusin, että mun lapselleni oli selitetty samalla tavalla kuin mulle se mummin struuma. Oli selitetty, että äidiltä poistetaan kilpirauhanen. Hän oli varmasti niin kuin hyvin ymmällään siitä, että mikä hän siltä vietiin. Ja siinä vaiheessa, kun me istuttiin, tämä on mulle vähän raskas muisto, rakas muisto myöskin. Kun me istuttiin siinä sylikkäin tuossa Heinäpään kentällä siellä tihkusateessa, mä selitin, että äitillä on tämmöinen sairaus. Mutta tämä on vaikea ja tämä aiheuttaa välillä hankaluuksia, se vaikuttaa välillä äitiin. Mutta tämä ei kuitenkaan uhkaa meitä sillä tavalla, niin kuin jotkut muut sairaudet uhkaa. Ja nyt mä taas jaksan. Ja nyt mä haluaisin hirvittävän paljon pelata sun kanssa tätä palloa. Et ei tarvitse pelätä sitä, että äiti ei tee silloin asioita, kun äiti voisi mennä rikki. Äiti voisi sairastua tai äiti oireet voisi vaikka pahentua. Ja yksi, mikä mun mielestä on tosi tärkeää potilaille, on se, että kerrotaan, jos on omia lapsia tai lähipiirissä läheisiä lapsia, sen lapsen ikätason mukaisesti. Mikä vaivaa? Mulle jäi siitä struumasta se päälle tuleva rekka. Mä edelleenkin, kun mä kuulen sanan struuma, niin mä näen niin kun rekka tulee päälle. Se on aiheuttanut mulle semmoisen mielikuvan. Mun pojalleni, hän näki, että äiti menee rikki, jos hän potkaisee sen pallon ja se osuu äitiin. Ihan samalla tavalla mä koin työelämässä tärkeäksi sen, että pystyy kertomaan. Jokainen tekee oman ratkaisunsa siinä. Mutta jos on vahvasti oireinen, niin se, että kertoo, mistä tämä oire johtuu. Ei tarvitse kertoa koko diagnoosia tai kaikkea sitä, mitä on tapahtunut, mutta se riittää, että minulla on sellainen sairaus, joka aiheuttaa tällaisen näkyvän oireen, mikä on mun mielestä hyvin tärkeää. Parisuhteessa on oikeastaan iso asia se, miten se kumppani osaa ymmärtää sitä tilannetta. Hänellekin on hyvä sanoa kumppanille, jos hänelle sanoo, että minulla on struuma, niin hänelle saattaa tulla se rekka-auto fiilis, mutta kannattaa ehkä kertoa, että hei, mulla on tämmöinen sairaus ja se aiheuttaa musta tämän. Me hyvin äkkiä ajatellaan, meidän on helppo tuntea sympatiaa, kun jollakin on käsi tai jalka poikki. Kukaan ei sano ihmiselle, että tiedätkö, kyllä se siitä, kun lähdet vaan lenkille. Kuinka moni kilpirauhas potilas kuuluu, kun sanoo, että mä olen tosi väsynyt, mulla on niin vaikeat oireet, että mulla on hirvittävä aivosumu, niin varmasti jokaiselle on sanottu, että kuule se kun raitis ilma, se siihen tähän auttaa. Kun ei auta, kun siihen auttaa lääketasapaino. Siihen auttaa se, että sitä potilasta ei pusketa yrittämään liikaa yli niiden kaikkien omien voimavarojen, vaan annetaan tilaa sille oireelle. Et selkeästi sulla on nyt oireinen aika, sä tarvitset tilaa tälle ja sä haet nyt sitä lääkemuutosta tai sitä tasapainoa siihen. Sitähän se potilas tarvii. Ja valitettavan usein, kun puhutaan näin alihoidetusta sairaudesta edelleen kuin kilpirauhassairaudet, meillä on taipumusta mennä siihen, että me aletaan niin kuin itse joko tekemään, ajatellaan, että pitäähän mun jaksaa. Kyllähän sitä täytyy. No mikä se mua nyt tässä väsyttää, eihän mulla tässä ole paljon mitään ollut. Mä yritän vähättelee sitä omaa oiretta. Niin kuin luennon sanoo, hyvää elämää sekundakropassa. Se on mulle se hyvä elämä on sitä, että silloin kun mua väsyttää, niin minä lepään. Tänä päivänä mä oon todennut sen, että päästään paljon pienemmin vahingoin, kun minä otan tänään sen levon. Nyt mä tarvin sen levon itselleni. Tai se voi olla mulle, mä oon ihan siis himo metsäihminen. Se saattaa olla mulle sitä, että mä lähden pois kaikesta hälinästä. Mä kuormitun muuten liikaa. Ja mä pääsen olemaan johonkin semmoiseen hetkeen, että mä saan vähän ladata itseäni. Se saattaa olla pienikin hetki. Mulla on siinä mielessä hyvä tilanne, että mun lääketasapaino on pysynyt niin pitkään hyvänä, että mulla ei tavallaan se heittele. Mutta sellaiselle, joka heittelee, niin on ensiarvoisen tärkeää, että se viesti menee, että sun ei tarvitse jaksaa yhtään sen enempää kuin mitä sä jaksat. Oikeastaan mä rupesin palautumaan ton
Heinäpään kentän epistolan jälkeen sitten vähän sillä lailla huomaamatta. Jos mulle oli tullut se paino sillä lailla hiipien huomaamatta, niin oikeastaan sitten kävi niin, että me oltiin pojan kanssa talvilomalla Espanjassa. Ja mä olin jostakin syystä ottanut sinne mukaan sellaiset farkut, mitä mä olin käyttänyt siis ennen sitä poistoleikkausta. Ei siis mitään jakoa, että ne olisi mennyt jalkaan. Ja mä en tiedä, miksi mä olen pakannut ne siihen matkalla, kun joku johdatus tässä oli. Yhtenä aamuna meillä oli hirveä kiire junalle, että me päästään Malagaan. Ja mä kaivoin kassista nopeasti, että mitä mä nyt laitan päälle, ja vedin jalkaa. Ja sitten vetäisin vetoketjun kiinni, ja sitten mä katsoin, että hetkinen, että mitäs mä tulinkaan laittaneeksi päälle. Ja mä sanoin, nämähän on ne. Ja sitten mä ei nämä voi olla ne, mutta kyllä nämä on ne. Ja sitten mä ajattelin, että nyt mennään muuten seuraavalla junalla, koska mun piti riisua ne housut, tarkistaa se lappu, että nämä on ne. Ja sitten mä menin sen peiliin eteen ja vähän katsoin itteeni sillä jännästi, että siis, että niinku, mitä tässä nyt on niinku tapahtunut, että yhtäkkiä se turvotushan on lähtenyt. Koska kun mä ostin vaatteita, niin mä ostin siihen turvotukseen niitä vaatteita. Mä olin kyllä vähän ajatellut, että jännä, että kun nämä vaatteet on pikkusen isoja. Niinku, mutta kai tämä nyt vaan on tämmöistä. Jos se tuli hiipimällä, se lähti hiipimällä. Mä laitoin sieltä viesti mun lääkärille, että voitko laittaa mulle lähetteen mahdollisimman pian, että kun mä tuun täältä silloin ja silloin, että mä saan käydä sitten kokeissa heti. Että tiedätkö, että nyt on tapahtunut ihme. Ja kävin heti kokeissa. Suomeen palattua lääkäri soitti mulle ja todettiin, että mä olen 3 edellistä mittausta pysynyt täysin samassa viitearvossa. Hän kysyi multa, että miten sä voit? Ja mä sanoin, että mä koskaan voinut niin hyvin kuin nyt. Että yhtäkkiä mä olin tavallaan hyväksynyt sen, että minä elän tämän kanssa. 2 vuotta leikkauksesta. Mä rupesin tajuamaan sen, että mä olen saavuttanut sen lääketasapainon. Tämä on oikeasti mahdollista näköjään. Se riemu, mitä mä tunsin, niin mä en tiedä, onko parempaa tunnetta, kun mä tajusin, että mä en ole välttämättä terve ikinä, mutta mä olen nyt saanut toisen puoliskon tässä elämässä niin kuin alkamaan lopultakin. Et 2 vuotta mä oon sitä anteeksi ruman sanoa, mutta sitä helvettiä tahkonnut tämän kilpirauhasen poiston jälkeen ja jo ennen sitä sen reilun 10 vuotta. Tässä oli merkittävässä osassa myöskin vertaistuki. Mä en ole koskaan ollut itse semmoinen, että mä olisin kaivannut vertaistuki. Mä oon aina luottanut siihen, että lääkäri kertoo mulle, mitä me tehdään ja miten tämä hoidetaan ja sillä se selvä. Mä en ole koskaan kaivannut, että mä menisin puhumaan. Ja silloin kun mä olin vaikeasti oireinen ja tämän vajatoiminnan kanssa, kun musta tuntuu, että mä oon niinku semmoinen valtava ihmismöykky, joka joskus oli Anne, ja mulle minkäänlaista iloa tai mitään hyvää mun elämässä, niin kaikki ilo on paennut minusta. Niin mun äitini taas kerran, äidit on erittäin viisaita, olen onneksi itsekin sellainen, voin tätä huoletta käyttää. Äitini sanoi silloin, että hän oli sanonut aikaisemmin mulle, että mene vertaistukiryhmään, ja mä aina protestoin, että miksi mun pitää mennä puhumaan sinne ringissä vieraiden ihmisten kanssa asiasta, jota mä inhoan, jota mä vihaan itsessäni. Miksi mun pitää mennä sinne? Ja sitten kun mä kerran taas äidilleni itkin, että tiedätkö, ei tästä tule ikinä tästä elämästä yhtään mitään, tämä on niin kauheata. Ja silloin mun äiti sanoi, että mä oon ottanut selvää, että se vertaistuki-ilta on tänään ja sä lähet sinne nyt. Ja mä olin sillä lailla, kiukuttelin, kuten tämmöinen kypsä 40 nainen kiukuttelee äidilleen, niin sanoin, että hyvä, mä menen sinne sitten sun mieliksi kerran. Istuin siellä sitten, tulin kyllä vertaisryhmään ja istuin sitten kuuntelemaan ja sitten mä kuulin mun tarina hänen suustaan ja hänen suustaan ja hänen suustaan. Sitten hän kertoi sen saman tarinan ja se toistui ja toistui ja toistui ja toistui. Ja sitten mä tajusin, että mä oon ihan normaali. Että mä en ole yhtään sen erikoisempi kuin nämä ihanat ihmiset, jotka kertoo niiden omaa tarinaa, joka on ihan sama tarina kuin mulla. Että miksi mä oon niin oikeastaan pullikoinut tätä vastaan, koska mä lähden täältä ensimmäistä kertaa vuosiin tuntien itseni normaaliksi. Että niin kuin, mä oon aina ajatellut, että mä oon ainoa, kellään muulla ei voi olla tällaista, koska siis en niin kuin löytänyt sitä aikaisemmin. No, toimin nyt kokemustoiminnan, olen kirjoittanut aiheesta kirjan, niin meni aika tunteisiin tämä vertaistuki sitten, että mikä sen arvo on ihmisille. Niin se on nimenomaan se normalisoiva, se paikka, missä sä voit purkaa sitä, missä se toinen ymmärtää. Kun mä sanon sulle, että mulla on hirveät vajiksen oireet, niin sä ymmärrät, mitä mä tarkoitan sillä.
tai että mulla on tänään kauhea aivosumu, niin mun ei tarvitse selittää, että miltä se aivosumu tuntuu. Mikä se on se aivosumu, mihin se liittyy. Eli tällaiset on niitä voimaannuttavia asioita, jotka johtaa siihen hyvään elämään. Mä uskon, ehkä olette huomannut, että mä oon aika puhelias ihminen niin kuin muutenkin, niin mä uskon siihen, että kun kertoo, niin madaltaa sitä kynnystä. Mulla on ystäväpiirissä sattumalta on kilpirauhaspotilaita. Ja tämä en ole mitenkään niin kuin etsinyt heitä mutta sattuu, että on erilaisia kilpirauhaskohtaloita tässä tullut omaa elämään. Ja se kyllä auttaa hirvittävän paljon, että on sellaisia ihmisiä, jotka ymmärtää ihan täysin. Oikeastaan tuossa viittasinkin jo vähän aikaa sitten siihen, että miten parisuhteessa sitten, kuinka se kumppanin kanssa, kuinka tärkeää sen kumppanin on ymmärtää, kuinka tärkeää sitä kumppania tukea myöskin. Koska jos mietitään vaikka näitä mun oireita, niin ei ole ollut helppoa siinä vieressä katsoa, että tuo ihminen muuttuu. On vaatinut aika paljon ymmärrystä. Ja tuli muuten ero, koska välttämättä sitä ei ole sitä ymmärrystä. Ei välttämättä jaksa sitä, että toinen on semmoinen kuin on. Edelleen se esimerkki. On helpompi tuntea sympatia, jos joku sanoo, ei vaikka näy päälle päin, että minulla on syöpä. Me tunnetaan välittömästi sympatia, me ei vaadita häneltä yhtään mitään. Mä ajatellaan, että kun sillä on se syöpä. Me, joilla on kilpirauhassairaus, meillä tämä on myös ihan loppuelämän kaveri. Tämän kanssa taiteillaan niin kuin trapetsilla kuitenkin jatkuvasti. Mä oon joskus kuvannut sitä, että kilpirauhassairaus on vähän niin kuin purkka tukassa. Tiedättekö, purukumin kun lähtäisee tuonne pitkään tukkaan oikein kunnolla tai vaikka lyhyempäänkin, niin sitä ei saako leikkaamalla sieltä pois. Ja kun se leikkaa pois, siitä jää rumaa jälki. Ja se jälki on siinä aikansa. Ja sitten se hius kasvaa sieltä. Ja sitten se niin kuin tavallaan hälvenee. Mä koen, että mulla on käynyt vähän sillä tavalla tämän mun taipaleen kanssa, että se purkka on ollut tuolla aika pitkään, tuolla aika ylhäällä oli, koska sen kasvaminen pois kesti niin kauan. Olen muutaman kerran sivunut sitä, että työelämässä miten kilpirauhaspotilaita ymmärretään. Mä tiedän yhden semmoisen todella valitettavan tapauksen, näitä on taatusti useampiakin, mutta mä tiedän, että henkilöllä oli tosi vaikea liikatoiminta. Ja kuten mullakin, hänellä oli aamuisin varsinkin tämmöinen hirvittävän kova hermostuminen tai tämmöinen hermostuneisuus. Ja hän sai varoituksen töissä, koska hän oli niin pahan tuulinen. Ja hän kysyi multa kerran sitten, hänen kanssaan keskustellut, että mitä mä voin tehdä. Ja mä kysyin, että ootko sä kertonut, että mistä tämä johtuu, kun hän sanoi, että kun hän ei voi tälle mitään. Ja mä sanoin, että mä ymmärrän kyllä, mäkään en voinut sille mitään. Mä halusin silloin liikatoimintaa. Mä olisin halunnut olla semmoinen ihana, herttainen, lempeä, ihana ihminen aamulla. Ja mä olin siis semmoinen myrkkyä syöksevä käärme. Musta tuntui siltä, että mä haluan vaan niin kuin koko ajan vaan niin kuin olla ilkeä, vaikka mä en oikeasti halunnut. Miksi mun suusta tulee näitä hirveitä sanoja ja miksi mä oon näin täynnä tätä raivoa, mikä niin kuin yhtään luontaista mulle. Hän sai tosiaan varoituksen ja hän kävi sen jälkeen esimiehensä kanssa keskustelun. Pyysi myöskin lääkärin siihen. Tämmöinen kolmikanta on hyvä ottaa jossakin vaiheessa, että käydään sitä läpi, miten tämä vaikuttaa. Ja toki aikuisen tulee pystyä hillitsemään itseään. Että ei tule tavallaan semmoisia ylilyöntejä sitten, että tarvitaan jotakin toimenpiteitä erityisesti. Mutta kyllä mun sympatiani oli hänen puolellaan, kun mä tiesin, miltä se tuntuu. Tiedän toisen tapauksen, jossa työnantaja tuli aivan upeasti vastaan. Henkilöllä on erittäin vaikea vajaatoiminta, ja hänellä on oikeastaan, hän ei kärsi niinkään aivosomusta, mutta hän kärsii väsymyksestä. Hänelle tulee ihan valtava väsymys. Hän on hyvä työssään, jolloin työnantaja on antanut hänelle ihanasti joka päivä mahdollisuuden venyttää työpäivää sillä tavalla, että hänellä on normaali lounas ja normaali kahvitauot, mutta hänellä on myös puoli tuntia aikaa huomioitu siinä työtehtävässä, että hän saa ottaa lepoa, mikä on mun mielestä aivan mahtava. Ja se johtuu siitä, että hän on kertonut itse tästä omasta sairaudestaan. Mutta kysellään tosi paljon sitä, että miten lääkärin saisi ymmärtämään, että miten lääkärin saisi tutkimaan, miten lääkärin saisi lääkitsemään, koska puhutaan kovin alilääkitystä valitettavasti sairaudesta edelleen. Ja mä aina annan neuvoksi sen, että pitäkää oirepäiväkirjaa. Mä pidin itse tosi pitkä. Nyt tällä hetkellä, koska
voin hyvin, mutta välittömästi, jos mulle tulisi oireita, niin alkaisin laittaa taas ylös. Se oirepäiväkirja on kuitenkin semmoinen, mikä antaa konkretiaa sille lääkärille. Siinä vaiheessa, kun istuu siinä lääkärin vastaanotolla ja hän kysyy, että miten on mennyt, niin ei tule ihan hirveästi välttämättä mieleen. Tai sitten ne kaikki tulee yhtenä hyökynä, että kun on sitä ja tätä ja tuota. Mutta kun laittaa selkeästi ylös, että mikä on mun annostukseni vaikkapa, minkälaisia oireita mulla on ollut tänään, miten mun aineenvaihdunta, mikä mieliala, miten mä oon nukkunut, paljonko mä oon nukkunut. Se ei vaadi oikeasti kuin sen muutaman minuutin ajatuksen siinä, vaikka aamulla ja illalla, jos kirjaa, että miten on mennyt yö ja miten on mennyt päivä. Mutta se antaa sille lääkärille taas hyvinkin paljon sitä sellaista materiaalia siitä, että mitä sä voit. Ja täällä kun kysyttiin mun mielestä loistavasti sitä, että mitä muita lääkityksiä on, niin tämä on mun mielestä yksi ihan älyttömän tärkeä asia muistaa, että jos on muita lääkityksiä, niin se vaikuttaa useasti myöskin kilpirauhassa noihin arvoihin. Mulla on käynyt kerran tässä omalla taipaleellani semmoinen tilanne tuossa poistoleikkauksen jälkeen, että mä olin ollut pitkään jo niin kuin hyvin voiva, niin sanotusti, ja otettiin taas, siinä vaiheessa oli siirrytty tämmöiseen puolen vuoden kontrolliväliin, ja musta otettiin taas kerran kontrolli, ja mun lääkäri soittaa. Tämä ihana lääkäri, joka jäi muuten just pari viikkoa sitten eläkkeelle, joka mua vähän tuntuu ikävältä, mutta hän on hoitanut hyvin. Niin hän soittaa mulle ja hän sanoi, että hei, että mä sain että ootko katsonut vielä kannasta näitä kilpparituloksia. Mä sitten en ole katsonut. Se sanoi, että nämä on ihan mitä sattuu. Että miten sä voit, että näiden mukaan sä et voi hyvin. Ja mä sitten sanoin, että no en kyllä nyt tiedä, että mistä se johtuu, koska ei mulla ole mitään niin kuin muutoksia tapahtunut. Ja hän sitten sanoi mulle, että nyt on jotakin, että otetaanpa uudet kokeet. Ja otettiin ne ihan yhtä hurlum hei, ihan sekaisin, ei mitään järkeä näissä. Ja sitten todettiin, että hän hoksasi sitten kysyä sen toisen kokeen jälkeen, että onko sulla ollut joku lääkitys käytössä. Mulla oli yksi tietty yskänlääke, joka sekoitti sen ihan totaalisesti. Mulla ei tullut minkäänlaisia oireita, mutta mun arvot meni sekaisin, mikä oli kovin erikoinen tapaus. Ja ne palautui sitten onneksi, kun lopetin heti sen tietenkin se yskänlääkkeen käytön, niin ne palautui sitten, että välttämättä jos ei olisi osunut siihen hetkeen se testaaminen, niin ei olisi koskaan ehkä saatu selville, että on käynyt tämmöinen, että on mennyt ihan sekaisin ne arvot, mutta koska oireita se ei onneksi aiheuttanut, käyttö oli kuitenkin niin lyhytaikaista. Totta kai, ole hyvä. Joo. Eli kysyttiin, mä toistan vielä, kuuluton, eli kysyttiin mitä silloin mitattiin. Multa on mitattu aina TSH ja T4. Eli mun viitetasot näissä on ollut, TSH:ssa on ollut 1 ja T4:ssä 12,3 on mulle optimaalinen. Eli nämä on aina mulla ne tasot, mihin pyritään. Sitä mä en muista enää kuinka päin ne oli, tai sen muistan, että TSH oli täysin mittaamattomissa, jolloin mä en voida periaatteessa hyvin. Ja T4 oli noussut jonnekin hyvin, hyvin korkealle sitten siinä vaiheessa. T3 multa on mitattu ehkä parin vuoden välein. Mulla on sitä mitattu todella, todella harvoin. Eli mulla on menty TSH:lla ja T4:llä. Ferritiini, mulla on yleensä otettu syksyllä aina semmoinen, missä on kaikki niin kuin koko paketti. Eli tämä on mulla semmoinen, niin kuin, tätä kysytään hirvittävän usein, kuinka useasti mulla otetaan T3. Ei ole koettu, että on tarpeellista. Näin on lääkäri mulle sanonut. Ja tänne on varmaan kuullut aika moni muukin. Kerran vuodessa yleensä. Mä oon ollut niin monta vuotta jo niin hyvävointinen, että se on se kerran vuodessa riittänyt mun kohdalla. Ylipäätään hyvä, kun nostettiin esille verikokeet ja lääkitys. Mä en koskaan suostu kertomaan mun ylläpitoannoksiani, koska mun ylläpitoannos on mun henkilökohtainen ja jokaisen muun ylläpitoannos on hänen henkilökohtainen ja siihen vaikuttaa elämäntilanne, muut lääkitykset, se oma historia. Niin mä näen tuolla Facebookissa, kun seuraan noita kilpirauhasryhmiä, niin ihan päivittäin siellä on näitä kysymyksiä, että laitetaan sinne nämä omat verikoetulokset. Mitä mieltä olette mun arvoista? Eihän se ole mielipiteenvaraista kuitenkaan, että mitä mieltä ollaan. Toki jokainen voi siihen sanoa, että no tämä vaikuttaa nyt liika- tai vajaatoiminnalta, mutta viekö se sitä asiaa
eteenpäin. Tämä pitäisi aina olla semmoinen asia, mikä käydään lääkärin kanssa läpi. Ja jos ei lääkärillä ole siihen aikaa, jotta käydään nämä läpi, niin silloin pitää oikeasti etsiä se aika. Se pitää tässä mä olen hirvittävän tiukka, että potilaan pitää saada hoitoa. Ja samalla mä myöskin sanon lääkäreiden hyväksi tavallaan sen, että lääkäri on myöskin se, joka päättää lääkityksestä ja lääkityksen säätelemisestä. Kilpirauhaspotilaat hirvittävän usein itse säätävät lääkitystään. Itse en ole sitä tehnyt oikeastaan ikinä, koska mä en oikein uskalla tällä historialla, kun on ollut näin sekaavaa välillä, niin en ole uskaltanut lähteä. Tiedän, että moni sitä lääkitystä säätelee ja käy sitten lääkärinsä kanssa sen läpi. Eikä missään tapauksessa niin, että toinen lukee sun verikoetulokset ja sanoo, että hei, muutapas lääkitystä tällä tavalla, jos hän ei ole lääkäri. Se on mun mielestä edesvastuutonta. Ja se on mun mielestä jotenkin niin kuin sellaista, että kenenkään ei pitäisi leikkiä sillä tavalla. Mutta meillä on ilmeisesti kysymys siellä. Joo, eli täällä WhatsAppissa kyseltiin, onko nyt sulla käytössä tyroksiini? On, kyllä. Se varmaan kuuluu se kysymys sinne. Joo, hyvä. Joo, eli tyroksiini on tosiaan käytössä tällä hetkellä, kyllä. Mulla on oikeastaan tähän loppuun semmoinen viimeinen tavallaan aihe on siitä, mikä on se hirvittävän tärkein osuus on jokaiselle potilaalle ymmärtää tai potilaalle vertaiselle. Me nyt ei olla mitään varsinaista potilassakkia, vaan mä puhun aina mieluummin vertaisista. Niin me voidaan antaa ymmärrystä toisille, mutta on hirvittävän tärkeää, että me annetaan sitä ymmärrystä itselle. Mä tuossa viittasin aikaisemminkin jo, että mä annan itselleni sitä tilaa olla tämmöinen kuin olen, nauttia siitä, minkälainen mä olen. Sekin on hirvittävän tärkeää, että ei tavallaan mennä sen negatiivisen kautta aina siihen asiaan, että nyt minua väsyttää, nyt tavallaan niin kuin se olisi joku uhraus, nyt minä annan itseni levätä, mikä on ihan älyttömän tärkeää. Mutta se, että antaa myös itselleen niitä nautintoja. Ja mulla on oikeastaan ollut aina se onnellinen tilanne, että mulla on ollut noita läheisiä, jotka on kannatelleet, jotka on ymmärtäneet ja jotka on tukeneet tässä. Ja olen saanut olla myöskin semmoinen kuin olen. Mä toivon, että jokaisella on. Ja jos ei sitä ole vaikka kotona, niin se voi olla siellä vertaisryhmässä. Vertaisryhmä tuo siihen hirvittävän paljon sitä omaa tai ymmärrystä ja sitä semmoista voimaa siihen omaan olemiseen. Mä luen tuolta kirjasta viimeisen kappaleen, joka on mulle oikeastaan semmoinen yksi niin kuin tärkeimpiä. Mä saatan joskus lukea tämänkin kirjan uudestaan ja uudestaan, aina ehkä kerran vuodessa luen. Mä jossakin vaiheessa rupean aina miettimään, että onpa tällä ihmisellä ollut kauheata. Ja sitten mä tajun, että se olen minä. Ja sitten tämä viimeinen kappale on mulle se jotenkin tosi läheinen sitten, mistä mä haluan aina niin kuin, tavallaan, niin kuin, mihin mä haluan aina päättää, kun mä ajattelen itseäni potilaana. Mä en ajattele oikeastaan itseäni enää kilpirauhaspotilaana. Mä saatan luetella, mitä kaikkia vaivoja mulla on ja todeta lopuksi, että mä oon muuten ihan terve. Ja se vaikuttaa ihmisistä monesti hassulta, että kokee itsensä täysin terveeksi, vaikka on ollut vähän kaikenlaista. Mutta nyt mä luen teille täältä lopusta tämän. Tämä on kappaleesta Nyt ja tulevaisuudessa, mihin kirja päättyy. Ja olen otsikoinut tämän Tiedostettu tuska on helpompi kantaa. Minua eivät niinkään enää hetkauta painonmuutokset, turvotus tai väsymyskään, sillä osaan tunnistaa ne ja tiedän, että ne helpottavat, kunhan lääkitys saadaan oikealle tasolle. Osaan myös nykyään antaa niille tilaa. Tiedostaminen on tärkeää oman jaksamiseni kannalta. Minua kuitenkin harmittaa aina, kun oireet puskevat päälle. En ole turvonneena ja väsyneenä oma itseni. Olen yrittänyt ajatella asian niin, että vaikka muuttuisin ulkoisesti, minun on silloinkin kelvattava. Olen kuitenkin aina minä. Kun en tunne itseäni ulkoisesti omaksi itsekseni, herään taistelemaan takaisin minuksi. Oireiden taakka satuttaa, se jopa pelottaa.
Kun elämässä on silti myös iloa, elämä tuntuu hyvältä. En usko, että positiiviset tuntemukset vahvistuisivat sen kummemmin oireiden takia, sillä ilo on aina tervetullutta. En koskaan analysoisi sitä sen kummemmin. Väitän, että hoitamaton tai oireinen kilpirauhassairaus vaikuttaa ihmisen käytökseen monilla eri tasolla. Ainakin omalla kohdallani olen huomannut, kuinka kilpirauhasen liikatoiminta sai minut raivon partaalle sekunneissa, kun taas vajatoiminnassa en ärsynyt milloinkaan, koska mikään ei tunnu miltään. Elän jatkuvan alitajuisen itseni tarkkailun keskellä. Voin unohtaa kaiken muun, mutta kilpirauhaslääkitystä en unohda koskaan. Sairaudesta on tullut minulle se jokin, joka osin määrittelee minua. Olisin voinut saada toisenlaisen elämän. Joskus olen ajatellut hieman kateellisena, että on olemassa ihmisiä, jotka käyvät sairaalassa vain syntymässä, synnyttämässä ja lopulta pois lähtiessä. Kärsivät silloin tällöin flunssan ja saavat elää muuten terveenä läpi elämänsä. En ole välttynyt itsesäälin ajatuksilta tai sen miettimiseltä, miksi juuri minä sain tämän kaiken. En kuitenkaan voi sanoa, että sairaushistoriani olisi tehnyt minusta jollain tapaa paremman ihmisen tai ymmärtäisin elämää paremmin sen takia. Uskon, että minulle vain kuului tällainen polku. Olen onnellinen siitä, etten tiennyt millainen taisto minua odotti, kun sain diagnoosin Pasedovista tai kun valmistauduin kilpirauhasen poistoleikkaukseen. En usko, että olisin jaksanut, jos olisin tiennyt kaikesta siitä, mikä odotti edessä. Olen silti onnellinen, että olen selvinnyt näin hyvin. On olemassa vakavampiakin sairauksia ja tiloja, ja jokaisen on kannettava sairautensa itse. Sairauden kokemus on aina hyvin henkilökohtainen. Minä koen olevani terve, vaikka olen käytännössä parantumattomasti sairas. Huumori on kantanut minua aina. Enää en suostu nauramaan itselleni niiden asioiden suhteen, jotka satuttavat minua. Olen muuttunut hyvin suojelevaiseksi itseäni kohtaan. Nauran kuitenkin muuten itselleni hyvän tahtoisesti. Kun sairaudet tulevat puheeksi muiden kanssa, saatan luetella kaikki tautini ja sanoa sitten, että muuten olen kyllä terve. Huumorin lisäksi myös suorapuheisuus on auttanut minua. Olen kertonut avoimesti sairauksistani silloin, kun se on ollut tarpeellista. Sillä uskon sen lisäävän ymmärrystä ainakin toisinaan. Varsinkin oireisena olen kertonut vaikkapa työpaikallani, että sairastan sairautta, joka näkyy ulospäin, esimerkiksi juuri hikoiluoireina. Väsymyksen tai aivosumun oiretta on lähes mahdotonta kuvailla sitä kokemattomalle. Silloin riittää mielestäni, kun kerron, että toimin hitaasti, koska joudun ajatelmaan 2 kertaa jokaisen ajatuksen saadakseni järjellistä jälkeä. Kerron myös samalla, miten hallitsen oireitani ja mikä minua auttaa. Joskus huomaan, että kaikki eivät ehkä ymmärrä, jos jollekin on kasautunut vaikeasti hallittavia oireita tai sairauksia, mikäli eivät itse ole tai lähipiirissään koskaan vastaavaa kokeneet. Silloin kerron omista oireistani vain pakon edessä. Enkä halua profiloitua muutenkaan sairauksieni kautta, vaan minuna itsenäni. Haluan tulla määritellyksi kuitenkin aina persoonani, en sairauteni kautta. Enhän ole valinnut sairauksiani, vaan jostakin syystä ne ovat valinneet minut, ja niiden kanssa on vain elettävä. Minulle on joskus sanottu, että mä en kyllä jaksaisi tollaisen taakan alla, mutta uskokaa pois. Ihminen kyllä jaksaa, kun on kyse omasta elämästä. Kaiken tapahtuneen jälkeen ja siitä huolimatta olen kiitollinen. Olen saanut tämän kilpirauhastaipaleeni aikana aivan uuden elämän ja uusia mahdollisuuksia. Olen saanut uusia ystäviä ja päässyt vaikuttamaan muiden potilaiden elämään. Olen sopeutuja tyyppiä, nyt koen lopultakin sopeutuneeni tähän sairauteen. Olen kääntänyt tästä voitoksi sen, mitä käännettävissä on. Se tarkoittaa minulle sitä, että tästä eteenpäin minä vien ja tauti vikisee. Pyrin olemaan hermolla koko ajan, jotta saan heti oireista kiinni, jos niitä ilmenee. Toisinaan on ollut vaikeaa ja olen välillä joutunut muistuttamaan itseäni siitä, että olen kuitenkin elossa. Niin kauan kuin on elämää, on toivoa. Lisäksi minulla on aina ollut pieni piiri läheisiä, jotka ovat antaneet minulle voimia kuuntelemalla, kun olen vuodattanut turhautumistani ja pahaa mieltäni. Ihmisiä, jotka ovat rakastaneet minua sellaisena kuin minä olen. Ihmisiä, jotka ovat rakastaneet minua silloin, kun en ole itse voinut rakastaa itseäni. Kiitos.